Napalmilla valeen, kun muut on niin jääs. Että ne kalee, kun tuo tekee kroppasi. Mä laitan shotgun, aamupalaksi. Helposti sun hottasin toturooliis. Pukupooliis, me ei oo uimahallin reenaan roolis. Kysteri, peltipele on mun muskeli. Ja jätketyä tänään täällä muskeli. Mä tulla enää automuskeli. Sammutuksen jälkeen teivataan tulla fyysinen preses, ei kukaan pelle on 40100. Ja tervetuloa teleposti. Pele, päivä hittuu, mitä vittuu, se ei oo Helsinki. Sun päältä lenkisiin. Mitä? Joo. Pele tuli ja puopiriimit. Sä tarvit kynis, ne luotiliivit. Mun tonttina on 16 viiva. Vitosella ota vittu jalkaväki miina. Mä tiputan ihan turhaa hiivit. Oli vastas Virtanen, täysin liivik. Lounasaikana tää härkäli huo. Välivalot lähtee närkäsi mooroko halu korkeella. Molemmissa päissä kun Pele on mesto. Kundi frendit on jäi, se ei oo väli. Miten teillä pyri rotaatio? Mun diagnosi sulle on nama amputaatio. Tiputan, niputan, panismikin antaa. Turvatella koskee mun piikkilanka. Mun toimistona on J-Daniel Koto. Iski Suomi Jyväskylä 401. Ja kistaan Pele, Päitä tippuu, mitä se ei oo Helsinki. Sun ja sun päät on entisiin. Pele, päitä tippuu, mitä vittuu, se ei oo Helsinki. Sun ja sun päät on entisiin. Come